Tervetuloa mun uuden Fortnite-videon pari. Tässä videossa me vedetään pelkkä Riot Shieldin haaste, eli mä en saa onnata vihuja millään muulla kuin tällä Riot Shieldin kombolla. Uusi seasoni lähestyy kovaa vauhtia ja mä tuun jakamaan teille tämän seuraavan seasonin battle passeja sitä mukaan, kuin paljon te laitatte mun koodi teidän item shoppiin. Ja tähän vaikuttaa myös se, että kuinka paljon mun Fortti TikTokki tulee saamaan uusia seuraajia. Mä jätän deskiin linkin ylimmäksi, joten käy tsekkaa se. Sen pidemmittä puhetta, tilaa mun kanava, jos et ole jostain syystä sitä vielä tehnyt, ja laita se koodi sinne shoppiin ja nauti videosta. Okei, no niin, skoutataan. Näkyykö? Liilaa ilmasta. No eipä näy. Ei oo missään. Mikä kultainen annan laatikot totta. Nyt. Riotti. Ei. Lisää laatikoita. Ei. Anna tänne se sieltinen. Tästä tulee sieltä. Nyt. Ei. Ei, sieltä tuli liila jo. Täältä. Ei. Ja sieltä saa vetää niin paljon kuin löytyy, niin paljon kuin tekee mieli. Mutta, ja rotate saa käyttää, mut ainut, millä saa aunaa vihuja on Riot Shield. Kattokaa mikä tossa on! Okei, no niin, tää on se peli. Tää on se peli. Se oli siinä. Kuka teet kultainen snipu ei onneks ollu. Mä en tiedä pitäisikö meidän yrittää ottaa toi tota, ehkä kannattais, okei okay, tää on hyvä tää crash pad. Ehkä kannattais ottaa toi botti. Koska sitten me saadaan medaljonkin. Tänne tuli mun mielestä yksi äijä. Mä en tiedä vaan missä se on. Mulla ei ihan hirveesti tota ammoa tässä setissä vielä. Etitään se vihu. Tos on sieltä. Onkohan se täällä edes? Mä oon semmin varma, että se tuli tänne. Mut tässä voi käydä vähän huonosti, jos mä nyt menen ottaa tota botteja. Ja sit mut yllätetään. Okei, no niin. Nyt. Easy. Missä meidän löyny tossa? Mä kyllä haluu piilottaa. Mä säikähin, että tää oli oikee viho. Okei, no niin. Piilotetaan nää. Tohon. Kuka ei löydä noit tosta. Ei tuolla fightaa. Lähetäis kattoo. Tarvii kyllä vähän raksaa. Koska... Juu. Tarvitaan raksaa. Okei, no jotain huonoja pelaajia. Saanko mä kaks? Saanko kaks vai yhden? Mitä veikkaatte? Saan kaks. Siis täällä on niin huono sprinttaa täällä setillä. Okei. Okay. Kaks fragia. Pena. Nääkin fightaa täällä. Saanko yhden vai kaks? Näytäis vähän siltä, että saa ehkä kaksi. Pysähdy! Jäi. Oliks tällä ammua mulle? Olihan sillä. No niin, mistä toinen on? Tos. Väärä suunta, broidi. Okei, neljä fragia. Ei paha. Tässä on varmaan barrelit ja... Pahas tuolla ampua. Joo joo, missä ne on? Oh, joo. Oho, joo, chilla. Jäi. Easy. Medari naamari. Mulla on grappleri mulla. Toi on hyvä. Tulee uusi vihu jo. Mistä tää on? Okei, hyi. Okei, onks tää kilpi sittenkin OP? Tää on ehkä pelin OP itemmin sittenkin. Hei, tuolla menee vihu. Eiköhän me pärjätä vielä enemmänkin. Mene nyt siitä. Mistä mua ammotte? Joku uusi ammo. Mä yritin dashaa tätä äijää päin. Sellai tietääks tää...
Mä oon tossa. Mä yritin... Okei, testataan nyt tällä. Joo. Siis tolleen mä yritin tehdä tolle äskeiselle. Mitä? Toi oli niin läppä. Lol. Ai vitsi, tuolla tulee medaljonkin pelaaja. Onkohan mun mitään chanssiä tästä? Oh no. Tuus tänne. Kattokaa tää. Mitä? Kai sä tajut, että mäkin pääsen näet sun juttuis pitki. Tule nyt tänne. Äidin pikku, eiku hei. Se medaljon käy jää jossain tässä kans nyt. Eiku nyt pysähdy. Ai ja sut loppuu kohta nää sun crashpadit. Noniin, nyt saat love. Miks vois tää jatka? Okei. Okay. Toi äijä, mä luulin eka, että toi äijä oli joku hyvä pelaa, mutta se lähti juoksemaan karkuun ihan täyseen. Tolla lisää. Tää kilpi on kyllä loukihan. Niinku sika OP, koska... Ei, nyt tulee medaljonkin pelaaja. Nyt voi käydä huonosti. Täällä on snuuti. Joo, sulla on snuuti. Sua alkaa pelottaa, kun mä ammun sua täällä kilvellä. Embarrassing. No! Sillä? Onks tässä uusi äijä? Ja taas uusi. Ai. Okei, vedetään medariin nyt. Mistä taas joku äijä? Kräkki. Siis tää on ehkä... Ehkä aamuisin juttu, mitä mä tiedän. Hei vitsi! Älä jaksa. Vaikka mä vedän nyt ison varmuuden vuoksi. Venä, miten mulla on näin vähän raksaa? Raksaa. Mikä demoni tässä jätkäs tuli yhtäkkiä? Nyt mä juoksen karkuun täällä. Noniin, alkaa pelottaa. Ai. Ei kun tää ei käy. Tää ei käy mulle. Voitatkaa keskenään. Ei. Kauan maan, siis mä oon tapellut tonkaan oikeesti koko matsin. Lisää ja sieltä. YKK. Mitä? Ei, onks se tää jätkä? Se on tää. Ei. Me
Meni töihin oikeesti. Töihin.fi soittelee tolle jätkälle. Ostaa tosta takas noi isot. Ah niin, siinä oli vain yksi iso siellä enää mulle. Ei tässä siis... Tuolla tossa on joku jätkä. Musta tuntuu, että nyt mun täytyy oikeesti vaan hakkaa raksaa. Niin kauan, että se on 101. Sehän on nyt jo siis näköjään 2V. Lopeta. Ei, sieltä se tulee. Lopeta toi ampuminen, sä olet ihan surkea pelaamaan. Jos ne alkaa fightaa, niin mun täytyy oikeesti koittaa ehkä tirtpartaa toi. Et mä... Joo, tos nyt ne fightaa. Alueelle vois vaan mennä. Mä voi holdaa noillekin alueelle, jos ne on jää sekoille tonne. No niin, onks nyt kiva? Ai! Okei, toi lähti roteen nyttä. Voisko toikin roteen, voisi hakea raksaa tuolta maasta. Tuolla vaikka kui paljon raksaa. Nais toikin roteen nyttä. Mä en jaksa. Mä oon täällä jollain rottajämäluuteilla ja... No käppyraksat sain täältä. Kannatti tulla. Voinko mä voittaa pelkällä Riot sieltä koko pelin? Ei oo moni tehnyt. Joo, jos osut mua sieltä, niin mä lähetän sun duunitori. Mä en saanut ton noudattua tossa nyt. Tää jätkä kyllä. Miksi liikit ihan kun sä saisit pelaa tätä peliä? Sä oot ihan surkea tässä pelissä. Mene töihin. Aa, nyt noin meni takas tonne fightaa. Mun on oikeesti pakko rakentaa koko ajan, koska mä en halua jäädä snipulle. Missä toinen nyt on? Se jäi stormiin. Minne? Mitä? Siis eihän tää nyt... Mitä? Tää leftas tää jätkä. Tuo loppu peli aika legit. Mä en tiedä mistä tää on. Pystynkö mä tekemään sen? Nyt alue eteen. Ammu. Maailman helpoin haaste. Pelkällä Riot Shieldillä Fortnite voitto. Ja monta tappoa mulla oli. Mulla oli joku 12-13 tappoakin. Ja toi yksi äijä, sillä loppu peli aika. Toi on unlucky. Muistakaa, että koodi passi, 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 ilmaiseksi. Arsus kaikki käyttämisen koodi passi. Ja tilaa mun kanavassa vielä tehnyt sitä. Ja 13 tappoa voitto. Easy for me. Nähdään seuraavassa videossa. Moro.